Suomessa kulutus alkoi kasvaa taloudellisen kehityksen ja teollistumisen myötä 1800-luvun puolivälissä. Sotien jälkeisenä aikana kasvu on kiihtynyt ja 2000-luvun suomalainen kuluttaa moninkertaisesti enemmän kuin isovanhempansa joitakin vuosikymmeniä sitten. Suomi kuuluukin nykyisin maailman vauraimpiin ja samalla eniten kuluttaviin maihin. Taloutemme, yhteiskuntamme ja elämäntapamme perustuvat siihen, että tuotamme ja kulutamme. Kuluttajan ja kulutuksen käsitteet ovat niin tuttuja ja arkipäiväisiä, ettemme useinkaan pysähdy ajattelemaan, mitä niillä tarkoitetaan. Eri tieteenalat ovat perinteisesti lähestyneet kulutusta eri tavoin. Taloustieteessä kulutus viittaa rahan käyttämiseen ja ostamiseen, tavaroiden ja palveluiden hankkimiseen tarpeiden tyydyttämiseksi. Markkinoinnissa kulutusta lähestytään erityisesti yritysten ja kuluttajien välisen suhteen näkökulmasta. Sosiologiassa ja kulttuurin tutkimuksessa kulutus taas nähdään sosiaalisena ja kulttuurisena ilmiönä ja osana modernien identiteettien rakentumista. Tästä näkökulmasta kulutus on tavaroiden ja palveluiden käyttöä elämistä sosiaalisten ja materiaalisten suhteiden verkostoissa. Kuluttaja- ja kulutustutkimuksessa lähestytäänkin kulutusta, kuluttajuutta ja kulutusyhteiskuntaa monen eri tieteenalan näkökulmasta ja hyödynnetään erilaisia teoreettisia lähestymistapoja ja menetelmiä. Oma kiinnostukseni kulutukseen ponnistaa yhteiskuntatieteellisestä tutkimuksesta, jossa ollaan kiinnostuneita kulutuskulttuurista ja kulutuksesta osana arkisia käytäntöjä. Siitä, millaisia merkityksiä kulutukselle ja kulutushyödykkeelle annetaan ja miten kulutus on kietoutunut osaksi ihmisten välisiä sosiaalisia suhteita. Tutkimme sitä, millaisia kulutuseroja eri kansalaisryhmien välillä on ja pohdimme, miten tiettyjä kulutustapoja ja tyylejä jakavat yhteisöt erottautuvat muista ryhmistä. Olemme kiinnostuneita siitä, millä tavoin kulutus muotoutuu osana yhteiskunnan muutosta ajassa ja paikassa. Osa tätä muutosta on ympäristökriisi, jota elämme. Viimeisten vuosikymmenten aikana on käynyt selväksi, ettei maapallo kestä nykyistä materiaali-intensiivistä ja fossiilienergiaan nojaavaa tuotantoa ja kulutusta. Vuosittain vietämme jo heinä-elokuussa päivää, jolloin globaali kulutus ylittää maapallon kyvyn tuottaa luonnonvaroja ja käsitellä jätteitä ja päästöjä. Me suomalaiset vietämme tätä niin kutsuttua ylikulutuspäivää jo maalis-huhtikuun vaihteessa. Ekologisesti kestävämpi maailma ja ilmastonmuutoksen hillitseminen edellyttävät, että tuotannon ja kulutuksen rakenteet ja tavat muuttuvat merkittävästi nyt ja lähitulevaisuudessa. Tuotannon, teknologian ja politiikan lisäksi tämän kestävyysmurroksen pitäisi sovittua osaksi arkea, johon kulutus erottamattomasti kuuluu. Kulutamme, kun asumme, liikumme, syömme, vietämme vapaa-aikaa ja harrastamme. Kulutuksen ympäristövaikutuksista suuri osa syntyy juuri asumisessa, liikkumisessa ja syömisessä. Joudumme pohtimaan, miten voimme muuttaa näitä arjen käytäntöjä, jotta kulutus sopeutuu maapallon ekologisiin rajoihin, samalla kun pyritään ottamaan huomioon kestävyyden muut ulottuvuudet, eli sosiaalinen, kulttuurinen ja taloudellinen kestävyys. Muutos on vaativa. Kulutus kiinnittyy moniin pitkän ajan kuluessa muotoutuneisiin rakenteisiin ja käytäntöihin, joiden ekologista kestävyyttä on alettu pohtia vasta viime vuosina ja vuosikymmeniä. Energiantuotannon, rakennusten lämmityksen, liikenteen sekä ruoantuotannon järjestelmät ja teknologiat ovat kehittyneet vuosikymmenten kuluessa ja niihin sisältyy monenlaisia polkuriippuvuuksia. Kokonaisten järjestelmien muuttaminen on hidasta ja jähmeää ja vaatii paljon kansainvälisiä ja kansallisia ponnisteluja ja myös resursseja. Järjestelmät myös asettavat rajoja sille, missä määrin kulutuksella voidaan vaikuttaa kestävyyteen. Jähmeyttä syntyy myös siitä, että monenlaiset sosiaaliset ja kulttuuriset dynamiikat kehystävät kulutusta. Yhteiskuntatieteellinen kulutustutkimus kertoo, että arkiset käytännöt eivät useinkaan perustu yksilöllisiin preferensseihin tai rationaaliseen harkintaan, vaan toimimme yhteiskunnassa ja kulttuurissa vakiintuneiden toimintatapojen, konventioiden ja rutiinien puitteissa. Sosiaalisina olentoina rakennamme yhdessä odotuksia siitä, mikä on normaalia ja tavallista elämää. Nykyiset asumisen, liikkumisen, vapaa-ajan vieton ja syömisen tavat ja niihin liittyvä kulutus ovat meille arkista elämää, jopa itsestäänselvyyksiä. Siksi niiden muuttaminen ei ole helppoa.
Oma tutkimukseni on viime vuosina kohdistunut erityisesti kestävän syömisen käytäntöihin. Olemme kollegoideni kanssa tutkineet poliittista ruoankulutusta, eli sitä, miten syömisen avulla otetaan kantaa ekologisiin, eettisiin ja poliittisiin kysymyksiin. Olemme tarkastelleet muun muassa lihansyöntiä, veganismia, uusien proteiinilähteiden, kuten kasviproteiinien ja hyönteisruoan haltuunottoa, sekä sitä, miten syöminen muuttui koronapandemian aikana. Tutkimuksissa me olemme havainneet, että monet suomalaiset pitävät syömisen ekologista kestävyyttä tärkeänä. Ja koronapandemian aikana osa alkoi entistä enemmän pohtia ruoankulutuksen kestävyyttä. Jo puolet suomalaisista katsoi, että lihansyöntiä olisi ilmastosyistä vähennettävä, ja joka kolmas kertoo itse vähentäneensä punaisen lihan käyttöä. Myös uusista kasviproteiineista ollaan kiinnostuneita. Naiset ja nuoret ovat näissä asioissa aktiivisempia kuin miehet ja iäkkäät. Muutos näkyy myös siinä, että esimerkiksi veganismin ympärille on rakentunut kansalaisjärjestöjen ja kansalaisten omaehtoisia yhteisöjä, jotka tukevat siirtymää kohti kasvipohjaista syömistä. Samaan aikaan liha kuitenkin kuuluu edelleen useimpien suomalaisten arkeen ja juhlaan, ja kulutustilastoissa lihan syönnissä näkyy vasta hienoista laskua. Lihalla on vahva ja hitaasti muuttuva kulttuurinen paikka suomalaisten ruokapöydissä, ja lihan kulutuksen vähentäminen edellyttää, että kasvipohjaista syömistä aktiivisesti edistetään ja valtavirtaistetaan yhteiskunnan eri tasoilla. Syömisessä, kuten muussakin kulutuksessa, kestävyysmurros tapahtuu hyvin hitaasti, jos sen toteuttaminen jää yksittäisten ihmisten ja kotitalouksien valintojen varaan. Tarvitaan eri tahoja osallistavaa toimintaa ja politiikkaa, jotka luovat uusia, kestävämpiä käytäntöjä ja samalla muuttavat käsityksiä siitä, mikä on tavallista ja tavoiteltavaa elämää ja kulutusta. Näitä käytäntöjä täytyy luoda yhdessä ja samalla pitää huolta siitä, että kaikki pysyvät muutoksessa mukana. Kestävyysmurroksessa joudutaankin pohtimaan sitä, miten kestävyyden eri ulottuvuudet sovitetaan yhteen, mikä on sosiaalisesti hyväksyttävää ja oikeudenmukaista, ja miten yhteiskunnan eri ryhmät voivat kokea muutokset omakseen. Näiden kysymysten tutkimuksessa tarvitaan monen tieteen alan osaamista ja kulutukseen liittyvien käytäntöjen ymmärtämistä.